Mitä tästä tulee, kun te valmistutte? Teollisuuspuuseppä. Molemmista? Tai huonekalupuuseppä. Okei. No mitä kaikkea tällä alalla tehdään? Valmistetaan puutuotteita, huonekaluja ja tuota, kaikkia puusta, rakennusmateriaalia. Kaikenlaista, erilaista? Joo. No, miksi te olette hakenut tällä alalla? No se on oikeastaan se, että pääsee itse tekemään käsillä ja näkee sen valmistumisen ja se, että siitä jää jotain konkreettista. No, mistä tältä alalta valmistuneita voi pongailla työelämästä? Talotehtävä, jonkun verran huonekalutehtävä, kalustetehtävä, omia yrittäjiä sitten kanssa. No minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte tätä alaa? Luova ihminen. Se on tärkeää. No se on tuolla niin paljon, itsekin kun on nähnyt noita valmiita töitä, mitä on ollut, niin siinä saa niin kuin ilmaista itseään niin paljon. Et se on niin kuin, jos tykkää tehdä ja niin kuin haluaa tuoda sitä itseään esille siinä tekemisessä. No mitä pitää ottaa huomioon, kun hakkee tälle alalle? Ehkä voi olla jotakin, jos on astma tai allergia, että voi. Ei kannata lähteä sitten. No tarviiko osata jotain, kun tänne tullut? Ei. Kaikki opetetaan täällä? Kaikki opetetaan. Se mitä itse nyt on ollut, niin opettajat on hyviä ja ne osaa opettaa. No onko jotakin semmoista, mistä voisi olla hyötyä, kun tulee tänne, että jos osaa etukäteen jotakin? No ainahan joka alalla on sitä, että mistä olisi hyötyä. Että esimerkiksi tuossa nyt itsellä on, että mä oon noita ruiskoja, että pintakäsittelysysteemejä. Niin ruiskoa on käyttänyt aiemmin edellisessä koulussa. No, mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelut aikana? Se, että saa tehdä semmoisia töitä, mitä haluaa. Joo, saa tehdä. Suunnitella ja tehdä itse.